tallipäällikkö. Entinen aktiivi kilpailija itse, joka ajoi aikana Formula 3 tonnisia ja perusti sitten 3 tonnis tiimin tuon Ardenin ja on nyt sitten Red Bullin tallipäällikkö, mutta ajattaa Arden tallia tuolla GP2-sarjassa ja se oli tämmöinen tapaus. Tämä tuli uudestaan tässä ilmeisesti, tämä Dornbossin spinni. Jos ajatellaan noita käytettäviä renkaita ja niiden määriä, niin nykysääntöjen mukaan jokaisella kuljettajalla viikonlopun aikana 7 sarjaa kuivan